Ja lähdetään tassuttelulla liikkeelle. Eli laitetaan peruspallot lattialle siten, että ne on pikkasen lantiota kapeammassa asennossa. Ja sitten lähdetään tassuttelemaan vaan siten, että pallot liikkuu kantapäätä kohti varpaita ja takaisin. Eli edestakas sellaista pientä tassuttelevaa liikettä. Saadaan lämmitettyä vähän jalkapohjaa, saadaan verta kiertämään, aineenvaihduntaa liikkeelle. Ja sitten meillä kulkee tuolla jalkapohjassa semmoinen lihaskalvo koko jalkapohjan läpi kuin plantaarifaskia, niin saadaan pikkusen sitä myös sieltä liikkeelle ja vähän joustavammaksi. Pallon nosto kantapäillä. Aseta pallo kantapäiden väliin. Jalkaterissä pieni V-kirjaimen muoto, jotta saat jälleen isovarpaat mahdollisimman suoraan linjaan. Kuminauhassa pieni veto ja jos on tarvis, niin ojenna vielä varpaita sinne suoraan pitkään linjaan. Purista pallo kantapäiden väliin, nosta palloa irti alustasta. Laske takaisin alas. Nosto, kannat irti alustasta, purista pallo kantapäiden väliin ja laske takaisin alas. Polvet voi tulla koukkuun, sieltä ojennat ja lasket rauhassa kannat alas. Koukistat polvet, nosta kannat, ojenna polvet suoraksi ja laske kannat alas. Tiesittekö, että jalkaterässä on 55 niveltä? Ja nyt tuossa äskeisessä lämmittelyosuudessa me käytiin kaikki ne nivelet läpi. Ja on tärkeää, että harjoitetaan koko jalkaterää ja nilkkaa, jotta me saadaan sieltä kaikki nivelet, kaikki lihakset, kalvot, jänteet liikkuviksi ja joustaviksi, jotta jalka toimii oikein. Ja nyt kun me ollaan lämmitetty jalkaterä hyvin ja nilkka myöskin, niin nyt on hyvä siirtyä lihaskuntoharjoituksiin, koska nyt lihakset on vastaanottavaisessa tilassa siellä. Ja nyt otetaan ensimmäinen lihaskuntoharjoitus. Ja se tehdään peruspallolla. Tarvitaan yksi pallo vain. Laitetaan pallo keskelle päkiää. Tullaan seisomaan pallon päälle. Sitten haetaan meidän keho siten, että meillä olisi painopiste keskellä. Eli vie olkapäät taakse. Pidä polvi pienessä koukussa. Käännät häntäluuta kohti lattiaa, vedät vatsaa vähän sisään, että voit venyttää selkärankaa pitkäksi. Ja sitten irrotetaan toinen jalka lattiasta. Kädet voi olla joko rentona tässä kylkien vieressä, tai sitten voit nostaa tuonne lantioon. Ja nyt ajattele niin, että tasapainoilet vaan sillä jalkaterällä, eli älä lähde tasapainoille käsillä, äläkä ylävartalolla, vaan jalkaterällä. Eli nyt silloin kun me seistään epätasaisessa maastossa tai kävellään, niin meidän jalkaterän tehtävä on pitää meidät pystyssä. Ja nyt se heiluu puolelta toiselle, eli tekee just sitä, mitä se nyt kuuluu tehdä. Pitää meitä pystyssä ja samaan aikaan siellä on valtava määrä lihaksia, jotka tekee töitä jalkapohjassa samaan aikaan. Yritä pitää varpaat rentona, eli älä purista varpaita lattiaan, vaan ajattele, että painopiste on pallon päällä eli päkiällä ja sitten kantapäällä. Jos tuntuu, että tämä on liian haastava, niin sä voit tuoda toisen jalan isovarpaan välillä lattiaan, hakea tasapainoa, voit välillä nostaa sitä irti. Taas jos tuntuu, että horjuttaa liikaa,